Mukavaa kiiras torstaita tänä vuonna 2024. Toivottaa Tupesanna Kuopiosta kaikille. Taitaa tämä pääsiäinen ensimmäistä kertaa mennä flunssan ja kuumeen puolella mulla. Näköjään torstain päivän kunniaksi Kuopiossa. 37,6 yli äsken lämpöä. Huomasin siitä, kun rupesi väsyttämään semmoinen puhti pois, on kuumessa. Oliko se kuumemittari digitaalinen tuossa, niin mittasin, se oli 37,6 äsken. Ja huomasin siitä, kun rupesi väsyttämään, niin se oli kuumen merkki ja menin takaisin pötkölleen. Ja silleensä. Mutta tämä pääsee näkemään flunssassa parantellessa itteensä ja näin. Että mukavaa pääsiäistä kaikille tasapuolisesti ympäri Suomea 2000.